Hei, so finest. Ja tänään meillä on luvassa viimeinen jakso Ex and the Citystä, eli onks tää nyt 21. vai 20. Mä ollaan siis Stellan kanssa tehty teille nyt illallinen. Me toivotaan, että teille kaikille maistuu tää ruoka. Ja sen jälkeen mulla ei normaali olisi pieni ohjelmanumero teille. Nauhtaa ruoasta ja sen jälkeen löytetään loppuillasta, koska tänään on meidän vikailta. Yeah. Norin kanssa juteltiin treffeillä, että pitäisikö mä vähän heittää, tiedätkö, suolaa johonkin havaan. Mut nyt me päätettiin, että tällä kertaa me ollaan vittu paholaiset niin penki alle. Niin, niin tänään oman kivoja asioita, koska me halutaan muistaa tää reissu kivana. Siellä treffeillä, niin sit se just sanoi, että minä olen niinku kiinnostavin muija. Mm. Mut musta tuntuu, että se ei niinku sillä tietyllä tapaa niinku näytä sitä. Se ei ole ehkä niin, että se niinku semmonen oma-aloitteeni sen suhteen. Adalminalla on kiinnostus Tinoa kohtaan, mutta sit taas Tino on Tinoa. Se on tommonen jääräpää, että hän haluaa, että nainen menee ottaa hänet, että se on niinku, kyllä mä nyt Tinon tiedän. Tino tarvii huomioon ja se haluu sen, että et Mimmi näyttää. Siis herra jumala, tolla on hiuksia. Mulla on joku vaivaset, tässä ne onkin. Ja tämän maskin sisällä kyllä vielä, mutta ei herran aika. Ei noin voi olla oikeet. Eiku, niin kuin mä äsken sanoin, niin mä oon vähän jutellut susta tänään. Niin? Ja kyllä mä nyt nähnyt, että sä oot kiinnostunut vähän tosta kahdosta. No, en mä oo siellä romanttismiessä. Vaan? Niin, en mä oo siellä niinku romanttismiessä. En mä alkaa usko. No siis, ei aina tietenkään unohtunut, mutta en uskois ainakaan, että tulisi mitään romanttista. Mä tarvin räväkemmän. Mikä on sun räväkkä? Mä tarvin räväkemmän Mimmiä. Minkälainen on räväkkä Mimmi? En tiedä, katsotaan. Ennemmin sellaista hauskanpitoa. En usko ainakaan, että alttarille lähtis mukaan. No ei varmaan, jos sä sanot noi. Ja miksi tuo Annika täytyy niinku jokaisessa olla, niinku puuttua toisten niinku yksityisasioihin? Heti pitää olla siellä kolmantena jalkana. Nyt mulla käy mielessä, siis miksi tää Annika ei tehnyt vaikka tätä siinä talent showssa? Toi olisi ollut ihan sika hyvä, mut ei, hän tanssii ja tverkkaa. Mm. Kaikki vuoron perään. Eli Annika, sä itse päätät, ketä sä meistä matkit. Ja sä matkit meistä, sit meidän pitää arvata, että ketä sä... Nori! Hei, Nori! No ei ole vaikea arvata. Jenna! Joo! Tarvitaan musaa tänne! Oikeesti mä pystyn niinku sanoa sen, että on ihanaa, että sä oot tullut tänne meidän kanssa. Mm. Mä oikeesti niinku oon tykännyt jutella sun kanssa asioista, eikö, että sä oot meidän kanssa täällä, sä oot meidän niinku täällä. Sä, mikä meillä tää niin sanotusti on, koska niinku mä tykkään susta oikeesti tosi paljon ihmisenä. Voi vitsi, miettikää nyt. Tälleistä vaan käy. Tälleistä vaan käy. Tosi mun tyyppinen ihminen. Haluatko mä näin kättä? Mä oon varmaan ihan samat lihakset kuin sun. Let's do it. Mihin pöytään mennään? Nori on mun mielestä tosi mukava. Ulkoisesti ja sisäisesti todella viehättävä. Okay. Nyt. Nyt mulla käy vaan kysymys, että Nori, et sä käynyt salilla? Oi vitsit, mä voitin! Ai ylimielinen teko. Siis mulla vaan meni tänään hermot siihen, koska mä näin, että Adalmina roikkuu koko Norissa. Mä oon kertonut ton asian ja mä sanoin Annikalle, että me ei jaksa tätä joka kerta. Että aina minun pitäisi joku ystävän takia perääntyä jostain miehestä, tiedätkö? Mut eihän se on nyt roikkunut.
Mut se alkuilla roikkuu siinä koko ajan. Niin. Niin varmasti loppuillan. No voittaa Adalmiina. Adalmiina käyttää nuuskaa, en mä kiinnostais näistä, joka käyttää nuuskaa. Mikä toi oli? Mikä toi ääniefekti oli? Anteeksi. Wow. Siis toi Norin puhe ei mitään, mutta toi ääniefekti, se oli järkyttävä. What the fuck? Tää sarja osaa yllättää. Otetaanko nyt tää sitten meidän puhtaalle ystävyydelle? Ennen kuin mä tulin tänne, niin kyllähän mä oikeesti jännitti toi, että jos Annika on täällä, niin kyllä mun mielestä on vaan ollut niin hauskaa silleen, että ollaan niin kuin vähän tutustuttu tässä ja meillä oli ihan sika hauskaa sen kanssa, niin se on kyllä ihan siis superhuipputyyppi. Mä oon yllättynyt siitä, että me tultiin Jasminin kanssa niin hyvin juttuun, koska kuitenkin mä tiedän, että meillä on samanlainen huumori ja me ollaan just semmosia haastattelijoita ja näin, että... No ja samanlainen miesmaku tietenkin. Ei. Mä herään Tinan vierestä, sä herät Norin vierestä. Ei, mä sanoin, että sä nukkuu sun viereen. No totta kai, Kyllähän me jotain tässä puhuttiin, että joo, että nukutaan tää yö sitten vierekkäin. Kuule, että me nukutaan vierekkäin. Eikö me nukuta? Eikö sanoa äsken Stellalle, että joo, sä voit nukkuu vierekkäin? Aa, ei, no siis... Tino on niin fakeissa. Mitä sä voit sanoa ton jälkeen? Ai niin, mä unohin. Mä oon sanonut, että mä oon nukkuu. Ei, mä haluan nukkuu sun vieressä. Noni, me sitten nukutaan vielä. Asia. Nyt mä käyn kuusella. Ihan siis hyvä fiilis, että mä olin niinku alun alkaen kiinnittänyt ehkä eniten just Tinoon huomioon. Olisi kiva päästä Tinon vieren nukkumaan tänä yönä. Tino kyllä tarvii viereen sellaisen vähän menevämmän persoonan. On oikeasti sanottu. Oli se ehkä vähän just silleen, oltiin just puhuttu siitä aikaisemmin, että niin kun nukutaan yhdessä ja näin. Ehkä ennen kuin me oltiin menossa nukkuun, niin sitten myös sanoin siitä, että niin, että nukutaanko me yhdessä vai joo. Jo. En mä halua niinku jakaa sua jonkunkaan. Se on ihan kiva, mä ymmärränkin joo, mitä tarvitaan. Ei, mä sanon, että sä et ymmärrä. Mun unikaveri lähtuu tän yhden mimminkaan tästä. Tällä hetkellä niin mä sanoisin, että tää ei oo kyllä niinku vakavempaa meistä. Adalmiina on siis tosi mukava ja kaikin puolet, ei mitään huonoa, mutta mä tiedän, mä ehkä tarvitsin vähän räväkemmän naisen. Ai että, mikä aamiaine. Ihanan näköistä. Namsku. Suora Annika, hyvä pöydä. Pädi. Kuka lukee? Odotan kunnia. Joo. Kuten kaikki lomat, niin tämäkin kesäloma loppuu aikanaan. Check out on kello 12. Mä oon oppinut tällä reissulla paljonkin itsestäni, mutta en mä tiedä vielä mitä ne on. Tai siis mä selvitän niitä koko ajan, en mä tiedä. Vois ehkä joskus vaan pitää turpansa kiinni. Tämä on unohtumaton kokemus. Olen kyllä iloinen, että silti muutin tänne näitten kaasumaan. Joko alkaa hoitella? Hoitellaan. No niin, olkaa sitten siellä lopetta. Mä sanon lämpimin, hellin ja hieman kuitenkin haikeinkin fiiliksin hyvästi tälle porukalle. Itse asiassa mä sanon edes hyvästi, koska mä veikkaan, että mä tuun kyllä näkemään näitä ihmisiä paljonkin. Mutta nyt mä joudun sanomaan vähäksi aikaa, että heippa. Tämä ensimmäinen kausi oli multa tässä. Ja kuka tietää, ehkä, niinku, ehkä tulevaisuudessa mä jopa alan reagoimaan temppareihin. Se olisi kans hauska. Kiitos katsomasta. Ja me nähdään seuraavassa sarjassa. Ciao! Я так люблю тебя, мама.